kaikki sadun ja teatterin ystävät. Nyt on joulu pian lähestymässä ja ainakin mulle se merkitsee sellaista tarinoiden ja tarujen ja satujen aikaa. Silloin on aikaa yleensä lukea kirjoja ja kertoa juttuja kavereille ja perheenkin kesken viettää paljon aikaa. Sitten keväällä on taas mahdollista tulla katsomaan tänne komediateatteriin Lumikin tarinaa. Mä olisin tosi iloinen, jos mä näkisin teidät kaikki sitten koko perheen voimin tai ystävien kesken katsomassa tätä Lumikkisatua. Nyt mä haluan toivottaa teille kaikille oikein ihanaa ja suloista, vaikka tuolla ulkona onkin aika kylmä ainakin tällä hetkellä, niin oikein lämpöistä joulua.